Moro kaikki! Nyt ois uuden videon parissa. Tällä videolla koittais saada timanttia. Meillä sieltä nämä ruuat tänne paistumaan. Lähdetään hakee timanttia. Ja sitten ensi jaksossa pitäisi mennä Netheriin. Sinne voitais sitten mennä seuraavalle. Hankitään tosta sänky, jos saatais. Se olisi ihan mukava. Nyt tästä vähän. Niin kyllä sitten ruokaa lähdetään tuonne huolestuin. Tuo riittää. Lähdetään ottaa. Tästä voitais lähteä kaivaamaan. Ja laittakaa tykkäys videolle ja seuratkaa tai tilatkaa kanava. Ja laittakaa tonne kommentteihin, että tykkäsittekö videosta. Tehdään rauta. Tai tähän kivi ja rauta. Jos tulee timanttia, pitää tehdä tosta noin rautaa. Sitten tehdään kivi vielä tossa. Noin, nyt oli kummakin. Kuluttaa rauta pikaksia. Tätä voitais ottaa, koska tässä on mukavasti XP:tä ja tarvitaan. Sitten enchantataan. Pitää tehdä taas uusi. Kebabbia. Siinä me ollaan jo. Ollaan -21.
tässä kohdassa mulla tuli aika kova epätoivo. Mut sitten, kattokaa tää loppuun. Hei, timanttia! Tuplaveetä chattiin. No, 1. Se on sama sanonta, että sentti on miljoonan alku. Vai miten se on? Hakataan nyt tässä hetki. Katsotaan, jos löytyisi joku luola ja sieltä vähän. Siellä voitais tästä vetää suoraan, jos tästä löytyy timanttia. Tässä mä koitin. Ihan munkilla koitin tossa sivusta. Ja löytyi. Mitä? Ei voi olla. Ei voi olla. Ei voi olla. Mä vedin ihan munkilla tästä. Mitä? Joo, no tästä otetaan pari timmua. No juu. No juu. Meillä on 9 timanttia. No juu. No juu. Sellaista. Joo, kannattaakin sitten näin tehdä. No siellä ei ollut. No juu. Tämä video voisi olla tässä. Kiitos kun katsoitte. Ensi jaksossa mennään Netheriin. Meillä kävi vähänkö hyvä tuuri. Mä ihan munkilla vaan katoin tosta. Sieltä tuli, montako sieltä tuli? Sieltä tuli 8 timanttia. No, meillä on nyt 9. Tehdään timantti pikaksi seuraavassa jaksossa. Ja vähän ironia käydään hakkaa ja saadaan iron fullit ehkä, no en tiedä. Ainakin bootsit ja niin. Eipä muuta. Kiitos kun katsoit videon. Laittakaa tykkäys videolle ja tilakkaa kanava. Moikka moi!